Terve! Mä ajattelin nyt tehdä tämmösen 25 asiaa minusta haasteen. Tää on pyörinyt tuolla YouTubessa ja mä oon paljon katsellut näitä videoita ja ajattelin sitten itsekin tehdä tämmösen. Ekana on, että mä tykkään matkustella. Mä rakastan oikeesti tutustua kaikkiin erilaisiin kulttuureihin. Sitten mä rakastan eläimiä. Kaikenlaisia eläimiä. Käärmeistä mä en kauheasti tykkää, mutta kaikki semmoset pienet karvaset eläimet, niin ne on aivan ihania. Mä harrastan hip-hop-tanssia. Oon harrastanut sitä nyt se jonkun 3 vuotta. Mun lempiväri on turkoosi. Se on semmonen ihana keväinen väri. Mä vihaan matikkaa. Oikeesti mä en ymmärrä miten joku voi osata sitä. Se on aivan niinku hepreä mulle. Mun lempiruoka on sushi. Ja mä voisin oikeesti varmaan elää pelkällä sushilla, se on aivan älyttömän hyvää. Ja mulla on pikkusisko. Se on 13-vuotias Alika. On keksinyt sen nimen. Tykkään kirjoittaa novelleja. Mä oon kirjoittanut varmaan 30 novellia yhteensä elämäni aikana. Että niitä kyllä mä rakastan kirjoittamista. Mä oon sinkku. Asialle saa tehdä jotain. Mä rakastan kesää, koska silloin on lämmintä ja ihanaa ja ei oo koulua ja mulla on synttärikki silloin, joten kesä on vaan yksinkertaisesti paras. Mä oon lukiossa. Mä aloitin nyt syksyllä lukion ja on kyllä tykännyt tosi kovasti. Mun unelma-ammatti on toimintaterapeutti. Musta olisi kiva auttaa nuoria ja miksei vähän vanhempiakin ihmisiä ja silleen. Mä rakastan skeittausta. Mulla on ollut skeittilauta 6-vuotiaasta asti ja nyt viime kesänä mä ostin itselleni longboardin, josta mä tykkään kyllä tosi paljon. Mä rakastan skeittausta. Mulla on 5 parasta ystävää. Aivan ihania ihmisiä, terkkuja teille. Mun lempibändi on Halo Helsinki. Mä oikeesti vaan rakastan niiden musiikkia. Sitten mä rakastan suklaata kans. Se on niinku mun lempiherkku. Jos pitäis kaikki muut herkut jättää pois, niin mä voisin ihan hyvin elää suklaalla. Ja en osaa lumilautailla. Mä kerran kokeilin ja siitä ei tullut mitään muuta kuin mustelmia perse täyteen. Mä oon ihan älyttömän laiska siivooja. Mulla ei vaan niinku onnistu se tavaroitten järjestäminen. Siitä ei niinku tuu mitään. Mä oon huono käsitöissä. Mä en oo ikinä ollut kovin lahjakas tekemään käsillä mitään. Mä oon inhonnut kaikkia käsitöitä. Mä ala-asteellakin olin puutöissä, kun mä en tykännyt käsitöistä. Mä en osaa viheltää. Se ei vaan onnistu. Mä en vois elää ilman musiikkia. Musiikki on mulle oikeesti niinku semmonen tunteiden käsittelytapa. Mä en vois elää ilman sitä. Mä haluaisin käydä Australiassa. Se on musta semmonen kiehtova maa ja siellä on niin paljon erilaisia eläimiä ja kaikkea, niin se olisi kyllä tosi jännää. Mä inhoan riitelyä. Mä oikeesti yritän välttää ihan viimeiseen asti riitelyä, koska musta ei ole kiva olla riidoissa. Mä en oo kovin hyvä leipomaan. Yleensä mä aina onnistun jotenkin sössimään sen taikinani tai jotakin. Mut kyllä mä kuitenkin tykkään leipoa. Ja mä rakastan ruokaa. Mä oon semmonen hyvin syöt yksilö, että mä kyllä tykkään syödä. No mutta tässä oli ne 25 asiaa minusta. Ehkä te nyt tiedät vähän enemmän, että millainen ihminen täällä ruudun takana kirjoittelee. Moikka!